Tervetuloa seuraamaan Naamivaara Open 2017 finaalikierroksen jälkimmäistä puolikasta. Mä oon Mika Ylisaukko-oja ja mä olin tuossa tapahtuman kisajohtajana ja mulla on täällä kommentaattorina mukana Mikko Kaikkonen. Tervetuloa. Morjesta, morjesta. Eli tässä on nyt 12 väylän jälkeen tilanne on aika mielenkiintoinen. Mikko on edelleen johdossa, mutta muutama muu kaveri aika lailla siinä perässä vielä. Tällä väylällä oli pieniä teknisiä haasteita kameramiehellä laitteiston kanssa, niin meillä jäi pari heittoa tuossa kuvaamatta, mutta nyt tässä Sami avasi peliä hyssällä ilmeisesti vasempaan reunaan. Tämähän on tämmöinen väylä, jonka tuo loppupäässä on iso puusaarke, jonka voi kiertää joko oikealta ylärinteestä tai vasemman kautta. Monesti kyllä tuota löytää itsensä aika jännistä paikoista. Sami on nyt kahdella heitolla päässyt lähestymään tähän greenille. Janne veti ilmeisen aggressiivisesti kakkosheiton pitkäksi ja mies on nyt tuolla ähisemässä jossain hankalassa paikassa. Kyllä siellä jotain tapahtuu. Ja pääsi sieltä nyt sitten tohon puttaamaan vitosesta paaria. Ai että, vähän harmillinen lipsaus. Samille kuitenkin helppo paari, mikä on tältä väylältä kyllä hyvä tulos. Joo, ei oikein päässyt kunnolla nyt tätä väylää näkemään tässä videolla, mutta ehdottomasti mun mielestä ainakin yksi pahimpia väyliä tältä. Ei huono väylä missään nimessä, mutta oikeasti semmoinen aika haastava, että pitää pari ihan hyvää heittoa saa heitettyä, että pääsee ton putille. Kyllä tähän tosiaan helposti kerää kaikenlaista lukemaa, jos joutuu vähän pensaikon puolelle. Mutta muuten kärkipuuli selviytyi ihan kunnialla Jannelle, vaan harmillinen vitonen sinne puttimisen kautta. Sitten tilastollisesti radan helpoin väylä. Ei ole kuin reilu 60, mutta toki kova ylämäki. Kaikkonen lähti pelaamaan hyssällä nyt sitten. Joo, ainut puu mikä on reitillä ja pikkuinen lipsahus heitossa, niin suoraan siihen puuun. Todella huono suoritus itsellä ja näköjään ei Samillakaan paljon sen paremmin mennä. Ihan sama puu. Tämä olisi mun mielestä kämmenellä ehkä helpompi pelata. Jaakolla nyt lähti vähän korkea painu oikein. Joo, tässä oli joku syy, mä itsekin heitän tämän yleensä kämmenellä. Tässä oli joku syy, että miksi mä en nyt sitä heittänyt. Että olisiko ollut sitten tuuli, että se olisi vähän oikealta puhaltanut, että se olisi painannut sen kämmenen alas. Niin Jannella oli tosi hieno heitto. Mä veikkaan, että putterilla laittoi sinne greenilleen. Itse jäi vähän kauas, niin piti vaan yrittää pelata tuonne. Sami oli kuitenkin päässyt tänne ylös asti, vaikka se näytti, että se osuu siihen suoraan sitten puuun. Joo, vissiin ui vähän läpi se heitto sitten. Pitkiä puttejahan nämä toki vielä ovat, mutta kuitenkin pääsi koettelemaan. Meikälä jäi sitten tuommoinen varmaan 8-metrinen parputti. Se oli kyllä toivoton yritys. Että sulla taisi olla bogey free siihen asti. Joo. Sitten tuli radan helpoin vähän. Kyllä. Nää on näin. Joo, Janne otti ainoan pörrän kärkikorttia siitä ja taisi nousta sillä nyt sitten toiseksi tässä vaiheessa. Sitten väylä 15, joka osoittautui tilastojen valossa sitten radan vaikeimmaksi. Tää oli pelattu keskimäärin 0,93 heittoa yli paarin. Janne lähti hakemaan varmaan putterilla suoraan, tai midari tai putteri suoraan koria kohti ja auttiin painu. Joo, tää on kyllä sinänsä paha väylä. Tässä on isossa tekijässä myös se, että tuuleeko vastaan vai yleisesti. Kyllä. En nyt muista, että kumpi tuuli meillä oli tarkalleen, mutta itse muistaakseni päätin, että en lähde hakkeen sinne perille, että pellaan tuohon midarilla väylään. Ja joo, toi on aika seitti. Koita sitten siitä vaan ottaa sen kolmosen pois. Toisaalta sitten, jos on oikea kätisenä hyvää forea, niin pystyy kyllä hakemaan sinne greenille ihan kohtuullisesti. Janne jäi tosiaan auttia ja nyt jatkoheitto dropparilta myöskin auttiin. Aika tylykään. Joo.
Tuo on kyllä oikeastaan se ainut paha virhe, mitä voi tehdä, että avata auttia ja siitä vielä auttia. Oi, oi. Oi, oi, olipa hyvä runi Jaakko. Vaikka lähti safety-pelikirjalla pelaamaan. Niin... Kyllä. Ja itsellä vähän pitkäksi avuas, mutta sieltä sitten korille päin, mikä oli. Oi, oi, aika oi. Älytön. Älytön save kyllä tuohon. Varmaan lähemmäs 20 sitä autin rajaa. Se oli kyllä. Kemistai. Siinä jäi Samilla sitten vähän, mutta oliko se tuo yritys. Mutta kolmonen ei ole huono tulos tältä väylä. Ei, ei todellakaan. Joo, siinä tuli nyt pari heitoswingi. Janne tipahti kärjestä taas vähän kauemmas. Väylä numero 16 on tämmönen pillisuora, missä ei ole oikein muuta vaihtoehtoa, kun on pakko mennä tuosta puiden välistä suoraan. Nyt taitaa tuulla jonkun verran vastaan. Samilla kääntyi kiekko ja lähti liitään tuonne oikealle. Näyttäisi menee aika reippaasti pitkäksi. Joo, kyllä, että muistelen, että jotkut hakkee jotain pientä kämmenreittiä joskus tuonne perille tai hysseää. On siellä kauempana sivussa, mutta se on vähän epärealisti. Joo. Tossa oli nätin näköinen haku putterilla. Ihan mini-osuman tuohon pieneen koivuun. Joo. Oikeastaan kun näiden isojen puitten ohi pääsee tuonne pikkurytteikköön, niin ollaan jo ihan suht hyvillä mestoilla. Tuotaisi jäädä pikkusen kyllä lajiksi. Joo. Jaakolla tuommoinen vähän niin kuin puolittainen haku sinne. Tästä kulmasta, missä Janne on, niin on vielä vähän hankala, kun joutuu taivuttelemaan tuota antsaa tuonne. Eiköhän se ole riittävän lähellä, että sitä kolmonen otetaan. Sami meni reilusti pitkäksi tonne alamäkeen. Kyllä. Ja meikällä tuli sitten kaikesta läpi tuohon 5 metriin ja birdi pois. Mainio putti keskelti. Kyllä. Fiilis katos. Jep. Olitko seurannut tilaa, niin kuin tulokseen ja tilannetta tässä kierroksen aikana? Kyllä mä aina on silleen jotenkuten höllillä, että missä mennään. Että muistelin, että Janne oli siinä aika lähellä pitkään, mutta sitten se otti pari isompaa lukua, niin se vähän tietenkin rentoutti myös omaa peliä. Joo, kyllähän tässä nyt näyttää olevan jo 5 heittoa eroa. Eikä ole enää kuin 5 väylää jäljellä, mutta sieltähän oli kakkoskortissa kavereita tulossa. Että vielä on peli auki. Nyt mennään sitten iso alamäkeen. Mä itse tykkään heittää tässä niinku putteria suoraan, mutta aika monet laittaa tätä hyssää tuolta sivusta. Joo, jos kyllä vaan niinku yhtään tykkää heittää lujempaa, niin kyllä se melkein jollakin vastaavalla kiekolla se iso hysse on se helpoin heittää. Onhan se sinänsä. Samilla lähti nyt vähän liian korkea ja se nyt ei sitten ole ihan korilla. Kyllä se on pikkasen vasemman. Tääkin on sitten taas semmonen melko tuuliarka väylä, mutta muistaakseni nyt on aika tyynikeli sitten heittää. Kyllä, onko se helppo? Hyvin meni kyllä Jaakko hysse siihen kympirinki. Nyt näyttäisi kyllä melko korkealta tuo. Vasempaa. No mut sinne alatasolle kuitenkin, että sitä jonkunnäköistä puttia pääsee yrittämään. Ei oo. Ei oo ollenkaan pahaa siihen, että näytti vähän pahemmalta. Ja Sami on sitten tossa noitten keskipuitten kautta vessa. Ihan hyvä yritys sieltäkin. No, kolmonen pois. Tossakin on mahdollista kuitenkin, jos tuuli nappaa se jotenkin kovin kauas. Niin... Joo. Ja sen pokinkin voi olla. Mahtakohan tuossa olla puita ees, varmaan. Aika hyvä yritys. Joo. Keskellä alaraunta. Pikkusen jotain näreittä, mutta kyllä sitä pääsi kuitenkin ihan hyvin haistamaan. Hyvä putti Jaakolta. Ainoa, joka oli päässyt kunnolla tuohon rinkiin. Siitä Jaakolle. Jaakolle ainoa kakkonen. Et muiden kavereiden keskenhän tilanne on hyvin tasainen. Todennäköisesti sä oot nyt sitten muutaman heiton kärjessä tossa. Väylä numero 18 on myöskin aika haastava. Taitaa olla tilastossa radan viidenneksi vaikea, joka pelattiin keskimäärin 0,53 heittoa yli paarin. Ja tossa on tommonen melko kapea gappi, mistä se kiekko pitäisi saada uitettua läpi tai sitten mennä tuolta yläkautta. Joo, itse pidän tätä kyllä haastavana väylänä, että pitäisi melkein tuolta justiinsa hakea sitä antsaa yli, jos ei halua tuohon ihan väliin koittaa tarkasti osua, mutta... Itse sitten jätin matalaksi ja myrrisen alun. Joo, Samilla lipsahti myös tuohon vasempaan, vasemmalle puolelle.
tässäkin on kyllä voi löytää itsensä vaikeasta paikasta, jos huonosti käy, mutta tuota yläkauttahan se on vähän helpommin. Siinä lähti aika nätisti Jannella. Joo. Linjaa ainakin, ehkä pikkusen turhan kova feili. Kyllä. Niin kuin aiemminkin tuossa mainittiin, niin mun mielestä Janne on semmoinen aika true backeri heittää, että osaa heittää tarkasti niin kuin backeriä, niin ei ihmetytä yhtään, että haki tuossa aika suoraan heittää. Sieltä lähti Kaikkoselta upsi. Joo, se on harvinaista herkkoa. Harvemmin näet. Sehän meni ihan jees. Kyllä. Sami pääsi vähän jonkunnäköistä pitkää puttia sinä koettelemaan. Ja Jaakko on nyt sitten vähän tuolla sivussa. No ihan kuitenkin jonkunnäköinen putti sieltä korilleen. Okei, tuli kyllä Janne avaus tosi hienosti, vaikka näytti kuvissa, että se olisi feidannut liikaa, mutta sehän oli siinä 5 metrissä. Lupaa. Kyllä. Jotenkin vähän video vielä hämää, että näytti kyllä pikkusen helpommalta tuo avaus, mitä sitten todellisuudessa kyllä on. Mut siinäkin aika tuommoinen tyypillinen hajonta. Aika harvoin kakkosia tuohon näkee, mutta hajonta on mulle tuloksessa. Ja sitten väliaikatietoja. Riku Lapinniemi on tosiaan nyt noussut toiseksi siellä 3 heittoa Mikon perässä. Sitten Jaakko, Janne ja Sami on siinä aika nipussa. Nipussa 3 väylää jäljellä. Väylä 19 on myöskin tämmönen vähän uudempi lisäys Naamivaaran radalle. Tämmönen aika kapea tekninen väylä, jossa on vielä aika paljon tuommoista taimikkoa tuossa väylä ulkopuolella. Ei oo ehditty sitä raivata pois. Joo, periaatteessa voisi vaikka ihan putterilla tai midarilla heittää semmoista ylikääntävää, mutta maasto mahdollistaa aika hyvin sen, että voi kämmenellä vaan runtata tonne ja antaa tavallaan luonnon pysäyttää se sitten. No joo, kyllä se jonnekin pysähtyy. Mun mielestä se on vaan vähän se riski just siinä, että voi päätyä hankalaan paikkaan, jos heittäisi tuommoista lyhyempää putteriheittoa tuohon väylään, niin siitä pääsisi kuitenkin kokeilemaan sitten pitkää puttia. Kaikki kaverit kärkikortissa pisti kämmenellä tonne jonnekin. Sami oli vähän hankalan näköisessä paikassa. Joo, tässä on aika ahas tää green. On joo. Janne oli ihan hyvällä paikalla, mutta nyt ei natsannut toi putti sitten. No ei maistunut. Itellä on näköjään mielenkiintoinen. Siinä oli joku kikka heitto. Joo, ei ollut oikein mitään saumaa päästä yli. Ja Jaakkokin on vähän mörrissä. Ehkä 10, vähän ehkä yli. Ai että, komea putti. Vanha velho sieltä. Siitä siivoillaan lyhyet pois ja next hole. Niin seuraavaksi meillä on väylä numero 20, joka on teknisesti ottaen sellainen saariväylä. Tilastossa radan toiseksi vaikein. Väylä tässä pitää ensin heittää tuommoinen 75 metriä auti yli tuonne inboundsiin ja kori on sitten siellä oikealla puolella. Että jos lähdetään aggressiivisesti pelaamaan, niin se on sitten semmoista antsaa. Kovaa antsaa tonne oikealle. Jaakolla nyt kyllä lähti vähän liian aikaisin kädestä. Pitkä heitto, mutta tuota, vähän taas mennä metään puolelle. Joo, tuokin on kuitenkin tuolla turvassa, että ei ole autissa. Janne taas hakkee vähän rohkeampaa linjaa ihan perille asti. Joo. Kyllä sinne saa runtata, että perille pääsee. Itse haen champion sidewinderillä. Tosi rohkeita linjaa sinne ihan perille asti, että tiesin, että on pikku johto päällä, niin pystyy yrittämään ihan korille asti. Joo, dropparihan tuossa on sillä lailla helpossa paikassa, että siitä aika helppo työ se 4 pelata, jos päätyy alttiin. Sami lähti myös vetämään, niin kuin tuossa tilanteessa kuuluukin, niin lähti vetämään rohkeasti sinne korille ja näyttäisi aika hyvältä. Jaakko meni nyt liian pitkälle suoraan tosiaan tuossa, vaikka ollaan inboundsissa, niin on kyllä paljon puutavaraa vielä edessä. Korille joku 35 metriä. Siitä tuli nyt sitten joku tommonen ei ihan onnistunut heittoä. Vieläkin on varmaan 30 matkaa kori. Joo, ja näreittää on ees. Mut sinnehän se meni kuitenkin sitten, että sen 4 kanssa eteenpäin. Joo, poki ei ole paha kuitenkaan, että droppariltakin se tulisi melkein automaattia. Kyllä. Sami on nyt tuolla niinku melkein autin rajalla, mutta pääsee yrittämään kakkosta. Ei ihan. Ja johtohahmo on nyt päässyt ihan 10 rinkiin. Ja hieno putti kesken. Kyllä. Se oli semmonen niin sanottu relief pointti, että siinä vaiheessa tiesi, että nyt enää ei voi sessi. Niin, nyt ollaan vaan. Jaakolle sitä harmillinen 4, mutta
kuitenkin pelissä mukana. Kaikilla kavereilla on aika tiukka tilanne tässä keskinäisesti. Ja väylä numero 21 on tosiaan tämä Naamivaara. Tuttu viimeinen väylä suoraan kisakeskusta kohti, että vajaa 80 mennään aika kapeeseen aukkoon. Putterilla lähellä. Kyllä tommonen 7 vuotta kulutettu maniakki sinne pikkuhyssessä ja eihän sekään. Janne heittää myös putterilla. Taisi osua kyllä hyvin väylään siellä sitten, kun se aukeaa loppupäässä vähän enemmän, niin oli tilaa vähän feidatakin. Päukkuksilla. Sehän näytti onnistuvan aika mainiosta. Ja Jaakolla on vanha DX-tiippari. Vähän nousi korkeaksi. No, ei mennyt ihan perille. Joo, en tiedä millä Jaakko tuo heitti, mutta Jaakkohan tunnetaan kyllä siitä, että se tykkää heittää tosi alivahkaita kiekkoja kämmenellä hyssissä. Tossa lähti purefore aika aggressiivisesti. Varmaan runas koriin kyllä. Hyvä haku oli siinäkin. Siinä Samiin nostopiirikko, siihen on kiva päättää omaa kiekkoa. Janne avauspaino nyt tonne niin kuin takaa vasemmalle, niin kuin yli 10 pitkäksi. Joo, tässä on ihan... Joo, hyvä runi. Sahan, muistaakseni ihan taistellaan nyt sijoituksesta tällä. Kyllä. Harminen nelonen nyt jaakin ottamaan. Kaikkonen naulaa paaria, sinne ei tee homma omalta osaltaan siihen. Hieno peli. Kyllä. Katsotaan lopputulokset nyt sitten. Ja kaveri tehtiin laskelmaksi. Siinä järjestämän seuran puheenjohtaja kävi onnittelemassa kierroksesta suoriutumaan. Samille hieno kakkonen ja Jaakolle nelonen. Ja nythän näyttää siltä, että siinä on Sami ja Jaakko ja Janne tasatilanteessa 4 alle. Riku Lapiniemi tuli ohi kakkoskortista, pelasi hienon viisalle kierroksen. Ja tosiaan nyt meillä on kolmannesta sijasta jatkopeli. Avoimen sarjan kolmannesta sijasta käydään kolmen keskinen jatkopeli. Herrat Janne Laurikainen, Jaakko Alatalo ja Sami Mäkipörhölä, voitteko siirtyä väylän 1 tuntumaan? Voisin kuvitella, että aika samantyyppisellä heitolla kaverit lähtee hakemaan kuin mitä tämän kierroksen alussakin. Kyllä. Jannella nyt lähti kyllä liikaa oikeelle. Joo, se oli pikkusen liian tiukka haku tosta linjasta. Jaakolla aika identtisen näköinen tomo sinne taivaalle. Kyllä. Tämä on kyllä huikea heitto. Spotteri hyväksi, väittämän mukaan metrissä. Joo. Ei muuten lähtenyt kämmenellä. Eikö Sami heittänyt se? Heitti jo. Antsala heitti ekaankin, joo. No, se jäi siihen puuhun ja nyt yritetään kämmenellä sitten. Joo, ei nyt oikein äijät antanut haastetta Jaskalle. Jaska veti luun kurkkuun. Mutta ei tossa kuitenkaan mun mielestä kovin pitkää taukoa, että kaverit pääsi melko pian kierroksen jälkeen pelaan tätä sudarea. Ei ainakaan siitä pitänyt olla kiinni. Sitten siinä tsempattiin, että jos se Jaakko kävisi nyt suorittamassa sen putin, niin päästään kotiin. Joo. Itse olin muistaakseni spottaamassa että kyllä. Ihan niin kuin muutama kymmentä senttiä meni muistaakseni korin ohi. Hieno. Suoraan pönttöön meni. Hienosti Jaakolle siitä sudarin voitto ja kolmannen sijaan pysty haltuun. Meidän osalta tämä homma alkaa olla tässä. Naamivaarassa kisat jatkuu taas keväällä, tällä kertaa itse asiassa kesäkuun puolella. Mutta sinne vaan tervetuloa kaikki pelaamaan, eiköhän me saada taas hyvät kekkerit kasaan. Minä kiitän Mikkoa, oli kiva käyttää kierros sun kanssa läpi ja toivottavasti teilläkin oli yhtä kivaa katsella. Kiitos. All right, ensi kertaa.